Nyt meillä on tänne ohjelmaan merkitty, että ansiomerkkien ja kunniakirjojen jako niille, jotka ovat ansiokkaasti palvelleet ja uskollisesti ja pitkään rikos- ja riita-asioiden sovittelun hyväksi. Me tosiaan tänä päivänä juhlistetaan tätä lakisääteisen sovittelun 10-vuotisjuhlaa ja tässä seminaarissa on haluttu antaa ääni myös monille muille sovittelun toimijoille ja sovittelun sovelluksille, mutta tässä kohtaa päivää ja seminaaria, niin me halutaan tuoda esiin juuri sitä, mitä täällä lakisääteisen sovittelun ja rikos- ja riita-asioiden sovittelun piirissä on tapahtunut. Eli meillä on tosiaan tällä hetkellä Suomessa palveluntuottajien palveluksessa sovittelutoimistoissa 90 sovitteluammattihenkilöä, vastuuhenkilöitä, sovitteluohjaajia, toimistotyöntekijöitä, vahtimestareita, hyvin erilaisia osaajia. Ja sitten meillä on lisäksi 1200 tehtävään koulutettua vapaaehtoista sovittelijaa. Ja kun me emme tänään voineet kutsua kaikkia näitä 1200 vapaaehtoista tänne, niin me ollaan sovittu niin, että vapaaehtoiset saavat ansiomerkkinsä ja kunniakirjansa siellä sovittelutoimistoissa. Ja tänään me halutaan muistaa nimenomaan juuri ammattilaisia, teitä, jotka olette olleet uskollisia ja tehneet tämän niin kuin tavallaan tämän perustan ja kivijalan, kun me tänään mietitään sitä, että mitä se 10 vuotta on ollut, niin se on oikeastaan jo ollut se 30 vuotta. Ja sinä aikana on sovittelun piirissä ollut semmoista innostusta ja halua kehittää toimintaa. Ja kun laki tuli voimaan, niin se antoi ne raamit ja kehykset sille, että syntyi valtion rahoitus ja syntyi ammattilaiset ja syntyi elementtejä siitä, miten tämä menettely toteutetaan ja miten se on turvaa ihmisten oikeusturvan ja miten se tapahtuu niin, että siellä todellisesti kohdataan ihmisiä ja miten saatetaan ihmiset yhteen, miten arvioidaan sovittelun edellytyksiä ja kaikki tämä, mitä työtä täällä sovittelun piirissä tehdään. Ja eiköhän me lähdetä liikkeelle ja katsotaan, ketä siellä on. Meillä on tällainen joukko sovittelutoimiston ammattihenkilöstöä, jotka ovat tehneet 10 vuotta, eli koko tämän lakisääteisen toiminnan ajan sovittelun piirissä ammatillista työtä. Ja täällä meillä on tällä hetkellä paikalla, niin jos tulisi paikalle tänne Taru Herranen, Riku Laurila, Maija Miettinen, Heikki Mikkola, Sari Nissi ja Pia Slöks. Täällä näette nämä kaikki nimet, jotka ansaitsevat ja saavat aikanaan sitten tämän ansiomerkin, mutta eivät ole nyt täällä paikalla. Mutta teistä ne, jotka olette, niin tervetuloa tänne. Mites päin me tehdään? Tehdäänkö vaikka näin päin? Eli Taru Herranen. Riku Laurila. Heikki Mikkola. Sari Nissi. Ja Pia Slöks. Onneksi olkoon ja kiitos. Onneksi olkoon, kiitos. Onneksi olkoon ja kiitos. No niin, komea joukkoa. Kiitos. Ja sitten. Sitten 15 vuotta ovat tässä lakisääteisen sovittelun tai rikos- ja riita-asioiden sovittelun piirissä toimineet Sirpa Lassila, Esa Savolainen, Maarit Silvola, Sanna Toivainen.
Ja tuolla näkyy sitten ne, jotka ei ole paikalla. Taisivat olla kaikki paikalla. Sirpa Laurila, puuttuu. No niin, onneksi olkoon ja kiitos. Onnea ja kiitos. Onnea, kiitos. Kiitos. Ja 20 komeaa vuotta sovittelun, rikos- ja riita-asioiden sovittelun parissa. Pinja Kyröläinen, Mika Murtorinne ja Leena Sopanen. Mitä? Katriina Lempinen on paikalla. Mika oli lähtenyt. Niin, onnea ja kiitos. Onnea ja kiitos. Onnea ja kiitos. No niin, meidän rakennetaan sovintoa. Seminaaripäivät alkaa olla loppusuoralla. Henrik kyllä lupasi, että hän kuuntelee mua kello 16 saakka, mutta mä tiedän, että moni muu on teistä niin kuin menossa junalle, junalle ja mietteissä jo kotiin lähtö perjantai-päivänä, mutta ajattelin kuitenkin muutamalla sanalla koota tätä taivalta yhteen ja vähän katsastella tulevaisuuteen. Ja sanotaan, että on tunnettava historia voidakseen elää nykyhetkeä ja suunnitella tulevaisuutta ja niin mä ajattelin, että ihan pikkuisen palaan siihen, mitä tapahtui. Koska oikeastaan meidän myöskin tämä koko sovittelutoiminta alkoi siitä, että nuorten asioita lähdettiin sovittelemaan. Ja se tapahtui siis Suomen Akatemia ja oikeusministeriön rahoittamassa tutkimus- ja kehittämishankkeessa, jossa oli mukana Helsingin yliopisto, siinä oli mukana kirkon kriminaalityö, ja Vantaan seurakuntayhtymä. Ja sovittelu tuotiin sieltä maailmalta monista ulkomailla saaduista kokemuksista, ei vähiten tämmöisten alkuperäiskansojen välisessä heimosovittelussa saaduista kokemuksista. Ja näitä sovitteluideoita ja menettelyjä toi Suomeen Vantaalla apulaisprofessori Martti Grönfors, kriminaalityön sihteeri Pekka Viirre ja vankilapastori Juhani Iivari. He luotsasivat tätä toimintaa ja veivät läpi sitä kehittämis- ja kokeiluhanketta. Ja sen jälkeen sitten tämä idea ja toiminta lähti leviämään koko Suomeen. Ja kun tässä myöskin meillä on meneillään tämmöinen hanke, jossa me kootaan tätä historiikkia erityisesti vapaaehtoissovittelijoiden kokemusten kautta ja tämän Taipaleen kautta, ja tämä historiikki on tulossa julkaisuun ensi vuoden alussa, niin siellä historiikissa, jota käsikirjoitusta olen saanut jo vähän katsella, niin siellä näkyy tämmöiset hankkeet, joita tässä Suomen maassa silloin 80-luvulla lähdettiin kokoamaan yhteen ja tätä osaamista levittämään. Siellä oli Sovitaan hankkeita, joissa puututtiin nuorten rötöstelyihin ja jengeihin, ja siellä toimi monenlaista yhdistystä, jotka lähtivät ideoimaan, että miten voisi puuttua nuorten rikoksiin. Ja myöskin sitten tuli mieleen se, jossa itsekin kerran sain olla tuolla Tampereen poliisiopistolla tai poliisiammattikorkeakoululla nykyisin, niin siellä pidettiin tämmöistä nuoret lainrikkojat -seminaaria. Onko teistä kukaan ollut sellaisessa seminaarissa? Silloin myöskin mietittiin näitä nuorten asioita. Eli ei tämä ihan mikään uusi juttu ole, että mietitään, miten lasten ja nuorten rikollisuutta voisi ennaltaehkäistä. Sitten me halutaan pitää myös mielessä se, mitä Suomen sovittelun tuki on tehnyt yhdessä vapaaehtoisten kanssa ja ajanut yhteistä asiaa eteenpäin. Suomen sovittelun foorumi on sen jälkeen tehnyt monenlaista
uutta ideaa tuonut tähän sovittelun piiriin ja niin kuin Maija tuossa jo kertoikin, että kuinka erilaisia menettelyjä meillä on, työyhteisösovittelua, meillä on ympäristöasioiden sovittelua. Ja tämä sovitteluideologia on levinnyt myös tuomioistuimiin ja monenlaisiin erilaisiin konteksteihin. Eli niin kuin tällä idealla on kantavuutta, ja sitähän me tietysti iloiten tervehdimme. Ja eilen kuultiin asemanlasten hankkeesta ja tänään kuulimme naapuruussovittelusta, jota pakolaisapu on lähtenyt viemään eteenpäin. Ja sitten Sauma-projektissa kriminaalihuollon tukisäätiö kehittää vakavien rikosten sovittelua. Ja sitten maahanmuuttajanuorten Helsinki-hankkeessa on tuotu tämmöinen vertaisvalamiehistö, joka lienee nyt sitä uusinta aaltoa edustaa tässä sovittelun perheessä. Historia sitten kuitenkin osoittaa, että osaamista pitää jakaa. Ja sitä on tietysti tehtykin jo silloin, kun Vantaalta lähdettiin liikkeelle, niin benchmarkattiin ja opetettiin toisia ja kuljettiin kylästä toiseen ja kaupungista toiseen ja jaettiin osaamista ja sitä materiaalia, mitä oli tuotettu ja opittiin toisiltaan ja jaettiin hyviä käytäntöjä. On siis tehty kiinteää yhteistyötä jo vuosikymmenten ajan ja arvostettu toistensa osaamista ja toisten työtä. Sen me Suomen jatkuvan ja sitähän me on täällä nyt näiden seminaaripäivienkin aikana harjoiteltu. Mutta samalla myöskin me etsitään niitä rajapintoja ja sitä, että me uskotaan siihen, että meidän ei tarvitse kilpailla tässä asiassa. Kaikille riittää töitä sen takia, että niitä konflikteja aina vaan syntyy ihmisten kesken. Ja siinä riittää meillä työmaata. Sitten me tulimme siis nykypäivään oikeastaan juuri sitten sen myötä, kun se laki tuli voimaan, niin saatiin nämä kehykset tälle asialle. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että viime vuonna meillä oli 12,500 sovittelualoitetta. Riita-asioiden osuus oli hiukan yli 500, eli 5% kaikista sovittelualoitteista on tällä hetkellä riita-asioita. Ja hyvä uutinen on tietysti se, että saimme kuulla, että rikollisuus on vähenemässä. Toivottavasti se kehityssuunta on jatkossakin tällainen, mutta kuitenkin mä uskon niin, että jos me ihmiset säilytään entisenlaisena, niin meidän välille tulee konflikteja. Niitä tulee työyhteisössä, niitä tulee perheissä, niitä tulee ihmisten välillä, kouluissa, kodeissa, työyhteisöissä. Ja tässä konfliktiratkaisussa on oleellista, että saatetaan ne osapuolet yhteen ja opitaan ratkaisemaan. Tiedostetaan ongelma ja joskus se, että istutaan saman pöydän ääreen ja kuullaan toinen toisiamme, niin se ongelmanratkaisu löytyy siinä vähän niin kuin itsestään. Vaikka ensin ajattelisi, että tuo on nyt sellainen asia, josta ei kyllä ikinä voi tehdä sovintoa. Ja mitä aikaisemmin se tapahtuu, niin sitä paremmat on tulokset. Nuorten kohdalla se tässä lakisääteisen sovittelun parissa näkyi sillä tavalla, että meillä oli viime vuonna 4243 alle 21-vuotiasta rikoksesta epäiltyä ohjattu sovitteluun. Ja alle 15-vuotiaita oli 1320. Sitten taas näitä asianomistajia, eli uhreja, kuinka vain, niin niitä rikoksen uhreja ja asianomistajia oli sovittelussa viime vuonna 2331 kappaletta, siis alle 21-vuotiaita. Eli aika suurta nuorten joukkoa kuitenkin liikutellaan ja liikutaan nuorten kanssa tuolla rikossovittelun piirissä. Tyypillisiä sovitteluun ohjautuvia rikoksia ovat vahingonteot, pahoinpitelyt ja varkaudet. Ja nyt on ihan niin kuin pienesti näkyvissä se suunta, että tulee uusia rikoslajeja. Tulee viestintärauhan rikkomista, tulee kunnianloukkauksia, tulee somekonflikteja sovitteluun myös tällä lakisääteisen sovittelun piirissä. Se, mitä me toivomme ja jonka eteen pyrimme tekemään töitä, on se, että me saisimme enemmän aloitteita vanhemmilta. Viime vuonna aloitteita tuli vain 8 vanhemmilta. Se on todella vähän. Eli tässä voi olla työmaata sen
viestinnän ja tunnetuksi tekemisen kanssa. Ja myöskin sen kanssa, että rohkaistaan tekemään sovittelualoitteita. Samaten meillä on vielä kenttää työtä tehtävänä sen eteen, että sosiaalityöntekijät ja sosiaalipalveluiden piiristä tulisi aloitteita sovitteluun. Meillä oli reilut 100 aloitetta, jotka tuli sosiaalityöntekijöiltä viime vuonna. Siis me halutaan uskoa siihen, että lapsen ja nuoren suhtautuminen oikeuteen ja oikeusjärjestykseen ja viranomaisiin on valtaosin positiivista. Ja siinä on meillä myös mahdollisuus sovittelun piirissä. Että vaikka nuorelle ei aina ole selvää se, että onko se sopimaton kielenkäyttö tai töniminen tai kiinnikäyminen, onko se rikos, niin siinä kohtaa meillä on niin kuin työn tekemistä, että tästä voi silti keskustella, vaikka emme ole sovittelussa niin kuin nimeämässä sitä, että oliko tämä nyt rikos vai eikö tämä ollut rikos, vaan kyseessä on sellainen teko, joka loukkaa, joka haavoittaa, joka ei ole sopivaa. Ja ne rikoksen tunnusmerkistön tarkastelut ei sitten välttämättä ole sovittelussa niin oleellinen pointti. Sitten on hyvä muistaa myös, että sovittelulla on tämmöinen sosiaalinen ja kasvatuksellinen tehtävä. Niin kuin tänään on hyvin kuultu siitä, että millaista sosiaalista pääomaa sovittelu tuottaa. Ja sitten myöskin se, että vanhemmat ovat usein ymmällä siinä tilanteessa, kun lapsi syyllistyy rikokseen tai joutuu konfliktin osapuoleksi. Eli vanhemmatkin voi tarvita kasvatuksellista tukea ja läsnäoloa ja keskusteluapua, että miten tästä mennään eteenpäin. Ja siitäkin me saimme hyviä ajatuksen alkuja tuossa tarinateatterin yhteydessä. Me toivommekin niin, että esitutkintaviranomaisella olisi velvollisuus kysyä nuorelta rikoksen uhrilta ja epäilyltä heidän suostumustaan sovitteluun. Silloin kun asia on edennyt niin pitkälle, että ollaan esitutkinnassa saakka. Ja ehkä näiden päivien ajatuksen itu syntyi myös siitä, että meidän täytyy täällä tulevaisuudessa kehittää näitä konferenssin tyyppisiä menettelyjä. Koska usein nyt esimerkiksi yhteisöjen konfliktit on sen tyyppisiä, että niissä on useita osapuolia. Eli enemmän tarvitsemme täällä rikos- ja riita-asioiden sovittelun piirissä sitä taitoa ja osaamista siihen, että kun tulee iso joukko osapuolia, niin kuinka viedään sitä sovittelua eteenpäin. Siitä me varmaan opitaan tuota katusovitteluhankkeesta myöskin, että miten te olette siellä asioita onnistuneet ratkomaan suurien jengien ja ryhmien kanssa. Ja ihan tuossa eilen tauolla Heikki kertoikin, että ehkä vaan mennään niin kuin ensin kahville. Ja jutellaan, eikä olla niin hirveän viranomaisia. No, sovinnon rakentaminen on kuitenkin jatkuvaa ponnistelua, että me keksitään rakentavampia ratkaisuja konflikteihin ja ristiriitoihin. Muutamalla sanalla avaan sitä, mitä me täällä THL:ssä nyt mietitään. Me olemme siis 10 kuukautta harjoitelleet tätä järjestämisvastuullisen tahon roolia ja koordinaation roolia ja kehittäjän roolia. Ja olemme hyvin innostuneita ja olemme rohkeasti ottamassa haasteita vastaan juuri sen takia, että tämä pohjatyö on tehty. Ja arvostamme sitä, mitä te olette tehneet siellä toimistoissa. On hienoa, että aluehallintovirastot luotsasivat 10 vuotta. Tämän vauhtiin, tämän toiminnon, ja meillä on niin valtavasti jo hyvää työtä tehty. Teillä on hyviä käytäntöjä, teillä on paljon materiaalia, teillä on paljon osaamista. Et oikeastaan meidän on hyvin helppo tehdä yhteistyötä ja jotenkin niin kuin järjestää mahdollisuudet siihen, että se kaikki osaaminen, mitä siellä kentällä on, niin se tulisi käyttöön ja tulisi rakentamaan parempaa tulevaisuutta. No, samalla kun me tiedostetaan se, mitä osaamista on, niin me tiedostetaan se, että tämän palvelun täytyy vastata siihen, mitä meiltä viranomaiset odottavat, mitä meiltä odottavat rikoksen uhrit ja rikoksen tekijät, mitä riita-asian osapuolet odottavat, mitä meidän valtiovalta odottaa, mitä ne, jotka rahoittaa tätä toimintaa. Meidän täytyy tuntea ne korjaavan oikeuden periaatteet ja arvot. Meidän täytyy oppia ja harjoittaa niitä menetelmiä, jotka ovat restoratiivisia. Meidän täytyy tehdä asiakaslähtöistä palvelua.
Ja mitä tehokkaammin ja mitä laadukkaammin se tehdään, niin sitä parempia on ne tulokset. Ja sitä paremmin voidaan niin kuin nuortenkin kohdalla ajatella, että he eivät enää syyllisty uudelleen rikoksiin tai eivät joudu konflikteihin, tai jos joutuvat, niin osaavat ratkoa niitä. Ja tätä tavoitetta varten THL on laatinut siis 5-vuotisen kehittämisohjelman rikosten ja riitojen sovitteluun, ja se sisältää hyvin monenlaisia elementtejä. Se sisältää tätä laadun varmistusta. Me ollaan laatimassa laatusuositukset rikosten ja riitojen sovitteluun. Me kehitetään koulutusta. Me ollaan tekemässä valtakunnallista viestintä- ja vaikuttamissuunnitelmaa, jolla vastataan siihen, mistä eilen puhuttiin, että sovittelu tulisi tunnetuksi eri tahojen keskuudessa. Me sujuvoitetaan asiakasprosessia. Me laaditaan tällaista prosessia, joka on siirrettävissä uuteen tietojärjestelmään. Niin kuin Anneli Pouta aamulla kertoi, niin meillä on siis jo luvattu rahoitus siihen, että me käynnistämme ensi vuoden alussa uuden sovittelun tietojärjestelmän rakentamisen. Ja lupaus on, että se olisi vuonna 2018 jo ensi vaiheen käyttö valmis. Ja ymmärrätte, että tämä on valtavan suuri työ ja sille asetetaan suuria vaatimuksia. No, niin kuin äsken totesin, meillä on 1200 vapaaehtoista, ja se tarkoittaa sitä, että me haluamme myös pitää huolen vapaaehtoisista sovittelijoista ja heidän osaamisestaan, heidän työnsä laadusta. Ja siitä, että vapaaehtoissovittelijoiden asema ja oikeudet, velvollisuudet ja se tehtävän kuva selkiytyy. Ja tätä varten olemme käynnistäneet myös työn, että laaditaan vapaaehtoissovittelun kokonaisohjelma ja kehitetään myös valtakunnallisesti vapaaehtoissovittelijoiden koulutusta yhteneväksi. Tässä muutamia niistä teemoista, joista ehkä vielä yhden haluan mainita, on tämä viranomais- ja sidosryhmäyhteistyö. Näiden päivien aikana me on huomattu, että meillä on valtavasti tämän alan osaajia ja monenlaista hanketta, monenlaista osaamista eri puolilla Suomea. On sovittelun piirissä ihan suoranaisesti tämän teeman alla, mutta sitten kaikki poliisiyhteistyö, syyttäjäyhteistyö, koulujen kanssa tehtävä yhteistyö. Monet nämä järjestöt, jotka toimii väkivallan ja rikollisuuden, rikosuhrien kanssa, rikoksen tekijöiden kanssa. Siis valtavan upeaa joukkoa, kunhan vain saamme tämän kaiken osaamisen yhteen sillä tavalla, että emme tee päällekkäistä työtä, emmekä kilpaile toistemme kanssa, vaan teemme yhdessä hyvää. Sisäministeriön laatimassa turvallisuuspoliittisessa selonteossa esitetään sovittelun käytön lisäämistä esitutkintaa korvaavana menettelynä. Poliisin resurssien vähentyessä niin on tilanne se, että vähäisiä rikoksia ei aina ehditä tutkimaan. Ja se ei ainakaan lasten ja nuorten, ei aikuistenkaan kohdalla ole mikään hyvä asia. Ja tästä sitten sisäministeriö on tehnyt ehdotuksen, että miksi ei voitaisi käyttää korvaavana menettelynä sovittelua. Ajattelisin, että se olisi hyvä suunta. Tietysti meidän täytyy miettiä tässä myös sitä, että kuinka suuri aalto sieltä sitten tuleekaan sovitteluun ja missä meidän resurssit menee. Että tämä kokonainen 6,3 miljoonaa, miten se jaetaan siihen, että me voimme ottaa lisää sovittelun aloitteita. Tahdomme niitä ottaa lisää, tahdomme tehdä tehokasta työtä ja käyttää tämän valtion korvauksen asianmukaisesti ja korkealaatuisen sovittelun toteuttamiseen, mutta sitten aika tulee näyttämään, että missä kohtaa menee sitten se raja, jossa tämä resurssi, mikä meillä nyt on, niin ei riitä. Eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitos haluaa tehdä tätä yhteistyössä monien toimijoiden kanssa ja rakentaa sovinnollisempaa Suomea yhteistyössä. Ja perusteeltaanhan tässä on kyse myös eri organisaatioiden ja eri tahojen välisestä vuorovaikutuksesta. Että kuinka me osataan dialogisesti viedä myös niin kuin asiantuntijatasolla asioita eteenpäin ja kuinka me osataan soveltaa restoratiivisia lähestymistapoja tässä yhteistyössä. Siinähän meitä sitten koetellaan. Ja näyttää siltä, että
että myöskin sitten tässä rikollisuuden kentässä tulee jotakin uusia ilmiöitä myös sitten yllättävästi. Esimerkiksi maahanmuuttajat, turvapaikanhakijat toivat jo viime vuonna sellaisen uuden aallon tähän sovittelutoimintaan. Eli hyvin monessa sovittelutoimistossa oltiin yllättyneitä siitä, että jos paikkakunnalla oli vastaanottokeskus, niin sieltä tuli konflikteja ja sitten tarvitaan paljon tulkkeja ja paljon turkkipalveluita ja paljon sellaista erityisosaamista. Ja maahanmuuttajan nuorten kohdalla niin on entistä niin kuin yleisempää kuin kantaväestön kohdalla myös rikolliselle tielle joutuminen ja myöskin huumeiden käyttö on siellä esimerkiksi 9-luokkalaisten kohdalla yleisempää kuin kantaväestössä. Kantaväestöä useammin myös maahanmuuttajat joutuvat rikoksen uhriksi. Ja ehkä tähän vielä haluan sen nostaa, että kun kansallisessa rikosuhritutkimuksessa on osoitettu, että se on myöskin hyvin selvästi ikään liittyvä ilmiö nuorten kohdalla. Nuoret joutuvat helpommin myös rikoksen uhriksi. Ja jotenkin tänä päivänä ajattelin, että on puhuttu täällä aika paljon siitä tekijän asemasta ja siitä, että tekijä vastuutetaan ja tekijä oppii tässä sovitteluprosessissa toisenlaista käyttäytymistä. Mutta sitten näen vielä yhtenä tärkeänä asiana, että kuinka me niin kuin lähdemme kehittämään sitten sitä uhrin näkökulmaa tai asianomistajan näkökulmaa tässä sovittelussa. Meillä on tosiaan uhridirektiivi, joka meiltä edellyttää hyvin paljon asiallista korjaamista. Ja siinä meillä on sitten myöskin asiantuntijoita tuolla rikosuhripäivystyksessä ja monen muun järjestön ja oikeusministeriön asiantuntijoiden kanssa lähdetään roadshowta viemään kansallista rikoksentorjuntaohjelmaa tuonne maakuntiin. Meillä on monenlaisia ideoita ja niiden kanssa tehdään työtä. No näin, olemme tulleet siis tähän nyt tämän 10-vuotistaipaleen tähän vaiheeseen ja katsotaan hyvillä mielin sitä, mitä on tähän saakka saatu aikaan, mutta pidetään katse kuitenkin tulevaisuudessa ja me toivotaan kovasti THL, että me saataisiin koota teidät uudelleen yhteen ensi vuonna ja katsotaan millä foorumilla sitten tapaamme ja miten viemme eteenpäin, mutta tietysti enemmän kuin nämä tällaiset seminaarit ja yhteen tuleminen yhteisen asian vuoksi, niin on se arkipäivän yhteistyö. Ja toivotaan, että sitä saamme jatkaa ja rakentaa sovinnollisempaa Suomea tästä eteenpäin. Kiitoksia, kun te tulitte seminaariin. Kiitoksia, kun olette olleet aktiivisia. Ja lähdetäänkö täältä sitten niiden sovinnollisten eväiden kanssa eteenpäin ja pidetään yhteyttä. Kiitoksia paljon. Hyvää kotimatkaa. Kakkua saa ottaa taskuun tuosta.